kun pelaa muita vastustajia vastaan ja sitten kun voittaa niitä. Tunnelma, koska oli niinku tosi paljon niinku eri haasteita ja se oli tosi kiva pelata. Pelit. Ei ollut tasoero mikään hirveän suuri, että aina oli aika tiukat ne pelit. Kun voitettiin bronssia ja kajari. Maalit ja aina kun tuli maali, niin yleisö kannusti. Tuuletus oli hyvä, kun me voitettiin. Se, että pystyi pelaamaan eri joukkueet vastaan. Fanit oli mukana paikallisesti. Tunnelma, pajari, joukkueet mukana ketä vastaan meillä on koskaan pelattu ennen.